Kerro siitä, missä kerro siitä, kun heitin kapteeni koukun vittuun. Mikä tää on tää kaveri täällä? Vittu, vetää No niin, Keiju, haista paska. Kerro miehistölle. Kylillä kerrotaan, että hän aikoo tulla Peterin ja sinun perseeseen. Kyllä. Ja vielä yksi asia. Kun menet laivalle, tarjoa koko miehistölle kierros minun parasta rommiani. Peter!